säätää. Ja katsotaan sauvakävelyn varusteet. Tärkein on itsessään sauva. Siinä se oikea mitta. Tämä. Näin, hyvä. Ja siinä on kaksi semmoista asiaa, johon pitää kiinnittää huomiota. Toinen on tämä sauvan piikki tai tämä pää. Silloin kun mennään maastossa, niin pitää olla semmoinen, että siinä on pito. No, tässä on hyvä, tämä on vähän kallistettu ja täällä on tämmöinen nasta, joka pitää. Joo. Ja toinen on tämä remmi ja kahva, semmoinen, että siitä pystyy päästää irtiotteen ja se pysyy hyvin kädessä. Ja se, että sauva on riittävän kevyt. Joo. Noin. Sitten toinen, joka on merkittävä, on jalkineet. Jalkineet pitää olla tämmöiset, niin kuin sulla on nimenomaan kävely erittäin sovelijat tai sitten lenkkitossut, jotka soveltuu myös hyvin kävelyyn silloin, kun mennään tämmöisillä poluilla. Ja sitten kolmas on se, että sykemittari. Me käytetään sykemittaria sykkeen kontrollointiin. Sauvakävely on semmoinen, joka ennen kaikkea kehittää parhaiten sydämen toimintakykyä ja sen takia me katsotaan ja tarkistetaan sykettä. Nyt. Nyt ollaan valmiita. Joo. Nyt lähdetään. Okei. Okay.